Vatican pääkaupungissa. Luxemburgville. Ja Luxemburgin kaupunki. Qui porte le nom du pays. Joka Napoleonin kukistumisen jälkeen Luxemburg myös liitettiin Alankomaihin. L'indépendance luxembourgeoise, c'est 1890. 1890 Luxemburg sai itsenäisen aseman. Depuis cette date, Luxembourg a un grand duke. On mitään sekä Wilhelm II kaiserin. C'est le cousin de la grande duchesse de l'époque. Oli suur herttuattaren serkku tuolloin. Et il dit ok, t'inquiète pas, ça va aller, je viens. Ei mitään, kaikki on ihan ok.